Alisa lähti heidän mukaan Muumitaloon ja perhe järjesti hänelle pienen juhlan. Hehän eivät näet tapaisi pitkään aikaan toisiaan. Isoäiti ei pidä siitä, että minä olen täällä, Alisa sanoi. Miksei, Nipsu kysyi uteliaana. Hän ei voinut käsittää, ettei joku pitänyt siitä. Hän pelkää, että minun unohdan valmistua noidaksi, Alisa sanoi. Ja siinä samassa noita olikin paikalla. Okay, so she comes over to Muumilaakso, or like the Muumi house, and they like hold a little dinner party for her, and Alisa explains that her grandmother isn't very happy that she's coming over because, and why, Nipsu asks, is because that the grandmother fears that she will forget and get distracted from becoming a witch. And ja siinä samassa noita olikin paikalla. I don't know if I'm correct, but from that sentence, I believe that when she said that, the witch was present. Yeah. Heti paikalla kotiin, kommensi isoäiti Alisaa. Tyttö nousi nyörästi ja hyppäsi luudan selkään, mutta hän näytti kovin murheelliselta. Isoäiti sanoi, sillä joka aikoo noidaksi, ei saa olla tavallisia ystäviä. Noiden on elättävä hiljasta ja yksinäistä elämää. Sinun ystäväsi ovat liian seurallisia ja meluisia. Ja niin hyvinen isoäiti lensi pois. Mutta minä haluan tulla juuri sellaisiksi, tyttö sanoi. So the grandmother says, home straight away, we need to go. And so Alicia leaves on the broomstick with her grandmother. And the grandmother says that as a witch, you can't have normal friends. A witch's life is a very quiet and lonely or independent sort of life. And your friends are too, like, I don't know what seurallisia is. I want to say like popular, or I don't know, like too, not loud, but like, what's the word? Yeah. So yeah, they leave, and Alisa sort of says under her breath, explains that's exactly the kind of witch I want to become. Tuli talvi ja Muumilaakso peittyi lumeen. Koko Muumitalon väki nukkui. Vain Nuuskamuikkunen oli lähtenyt
etelään, kuten tavallisesti. Eräänä tähkikirkkaana yönä. Oh, that's quite cute. Yönä noita oli liikkeellä. Hän silmänsä välähtivät, kun muumitalo tuli näkyviin. Hän luki nopeasti loistun ja katsoi mustaan yön. So winter came to Muumilaakso, and the whole house was covered, and everyone was sleeping, apart from Nuuskamuikkonen, the green dude, who goes to the south for the spring every year. And one starry night, the witch was on the move, and her eyes caught a glimpse of the Muumi house, and hän luki nopeasti loistun ja katsoi. I didn't quite catch that part, but she looks at the dark night or something. Yeah. Kun kevät koitti taas Muumilaaksoa, herätti Nipsun, joka nukkui ja kuorsasi. Ylös senkin unikeikko, auta minua herättämään muumipeikko, huusi. Mitä on tapahtunut? Nipsu kysyi. Unen pöppöröissä. Hän ei ollut vielä ikinä herännyt ennen muumipeikkoa. Muumipeikko herää jo. Ulkona on kevät. Nipsu ja huusivat yhteen ääneen, mutta muumipeikko ei kuullut. Hän vain jatkoi nukkumista. Nuuskamuikkonen oli jo palannut, ja hän tuli tosi levottomaksi, kun ystävä ei ollut häntä vastaan. Purtaahassa oli puutarhassa hän kohtasi Myyn ja Nipsun. Kukaan ei halua herättää tänä keväänä, he sanoivat ja vietpät hänet muumipeikon huoneeseen. Ei tuo ole unitautia, Nuuskamuikkonen totesi Oittis. Muumiperhe on noidattu. Että mitä? Nipsu piipitti. Oliskahan Alisan isoäiti? Huonolta näyttää, Nuuskamuikkonen sanoi synkästi. I don't remember explaining the other page. Okay, so rewind. When spring arrived at the Muumi house, Myy and Nipsu, this is Myy and this is Nipsu. I feel like I should explain the characters at the beginning. I feel like that would have made more sense, but oh well. We're learning as we're going. They come to the Muumi house and they try and wake up Moomitroll. They were concerned because usually he wakes up before them after hibernation. But
yeah, and so they try their best to wake him up and they like scream and shout, but no sign. And yeah, that was basically it. And then the next page, Nuusko Muikkonen, the green dude, has come back from his travels as it's spring, and usually his friends come and like greet him from when he comes back, but there was no sign of them, and so he was a bit sad. And so he met Mu and Nipsu and went to Moomitroll's room and found that he is still sleeping, and it's in fact he's under a spell, as well as the whole Moomi family. And Nuusko Muikkonen suggests that it was the doing of Alisa's grandmother. Yeah. Okay. Only a few more pages left. Nuusko Muikkonen lähti suoraan päätää etsimään noitaa. Metsässä hän kohtasi Alisan. Kaunista kevättä, Nuusko Muikkonen toivotteli ja kertoi, mitä oli tapahtunut. Alisa pelästyi aivan suunniltaan ja riensi kotiin. Isoäiti, hän huusi, sinäkö olet noitannut muumiperheen? Minä noita tunnustui. Ja minä herätän vain, jos sinä lupaat olla tapaamatta heitä. Lupaan, itki Alisa. Okay, so Nuusko Muikkonen goes to the witch's cottage where he meets Alisa and explains what has happened, and Alisa goes straight home and says that, did you do this? And the grandmother says, yes, and I will wake them up only if you promise to never meet them again. And Alisa agrees to this, but she's very sad about it. I think, yeah, she's crying. Okay. Noita katsoi, että Alisa piti sanansa. Anna huuliharppusi minulle, niin herätän väen. Hän sanoi tylsästi. Nuuska Muikkuselle. Tämä ojensi harpun ja noita puhalsi loitsuun. Päästyään takaisin muumitaloon, Nuuska Muikkunen soitti iloisen kevätviisun nukkuvaille perheelle. Okay, so the witch put a spell on Nuuska Muikku's harmonica, and so when he plays a tune, and it wakes everyone up. Yes, and the witch ensures that Alisa sort of maintains her word. Yeah, that was said at the beginning. Okay, nearly there.